valkoinen astrakaani. Eli tälle anna tulla vaan, jos ei toi ääni tuossa haittaa. Onko täällä joutsenia vielä kilihon hieno äänet? Joutsenia ne on. Joo. Niin, niin tässä on tosi hyviä. Joo, siis se on ihan tämmönen. Ja se tekee omenaa vaikka. ja hyvää omenaa. Valkoinen astrakaani. Joo, ainut vaan, että ne on kauhean, se on vähän niin kuin valkea kuulas. Eli hyvä. Ainakin se itse kauhean, tykkään. Joo, pehmeä kuorinen, että nuo ampiaiset menee sinne Mutta sisään. niinhän on valkea kuulaskin Niin. yleensä. Mä tämmöistä kyllä, jos tässä on hyvää omenaa. Parhaimmillaan näin isoja. Eli siis tommosia verikreipin kokoisia. Ihan, niin. Mä jätän rovan kasvatottamatta videolle. Joo, älä ota. Joo, mutta mä niinku tän, että hahmotin sen, että se on veriappelsiinin kokosta näytit. Joo. Eli vesiversoja pois ja sitten kuolutta ja pikkusen muuta. Katsellaan. Videolla yhteystiedot ja saa ottaa omenapuiden leikkaukset Tampere, Pirkanmaa, Lempäällä, miten vaan. Ei sitten muuta kuin molskis.